Tällä hetkellä uskomattoman kovia tehoja tahkoava Santeri Haarala ei ole saanut tarpeeksi arvostusta, ja sen takia nyt puhutaan hänestä. Hän oli Ilveksen kantama voima, ja tällä hetkellä Liigacupissa otteet on ollut ylivoimaiset. Jotkut ehkä jopa luovutti aikanaan Haaralan kanssa, mutta hän on pystynyt osoittamaan ihmiset vääräksi. Kaveri pystyy haastaa, tehdä maaleja, hän on todella monipuolinen hyökkääjä, ja tässä on Topi Keskiselle yksi haastaja tulevalla kaudella. Mutta mitä sä veikkaat, kumpi vetää kovemman korren, Topi vai Haarala? Kerro kommenteissa.